Yes, ja 3, 2, 1 ja action. Moro, mun nimi on Mäksä, mä kuvaan työkseni videoita. Nyt mä ajattelin näyttää pari kikkaa, miten saa haastattelusta tehtyä vielä paremmin. Valita haastattelupaikka. Siihen kannattaa valita joku, missä on jotain vähän mielenkiintoista taustalla. Esimerkiksi tällä hetkellä on biljardipöytää, on kasvia siellä taustalla. Monesti sitä voi vähän feikata sitä taustaa sinne. Valotus on tosi tärkeä katsoa, että se on kunnossa. Tässä on ihan kunnossa, mutta me tuotaan sitä vähän tämmöisellä studiovalotyyppisellä ratkaisulla. Sitten sammutetaan muut ylimääräiset valot, että ei saa eri värisiä lämpötilaeroja. Ai vitsi, nyt on kova. Eli valo asetetaan 45 asteen kulmaan suhteessa haastateltaviin ihan vaan sen takia, että sitten siinä pystyy, esimerkiksi nyt kun Joona katsoo tänne päin, niin sitten sinä näkee hyvin, tulee vähän varjoa tuonne nenän oikealle puolelle sitten. Saa vähän kontrastia siihen naamaan. Meillä on tämmöinen hyvä tuuri, että meillä on useampi kamera tässä. Eli 2 ja 3 kamerana GH4, missä on 2-5 linssi, sama linssi. Kamerat on säädetty täsmälleen samoihin asetuksiin, että se on sitten helppo jälkikäsitellä. Ne näyttää silleen yhtenäiseksi. Ja tässä on meidän pääkamera, tuo Panasonicin GH5. Sitten siinä on tuo Rode VideoMic Pro Plussa, monitori ja sitten on vielä tuo gimbal kuvaavakaaja siinä. Siinä on vähän eri linssi, mutta pyritään saamaan samanlainen kuva siinä. Meillä on flappia laitettu sinne taustalle. On vähän valoja tungettu tuonne näyttämään sitten taustalle. Niin valolla on kyllä tosi iso merkitys, että nyt jos otetaan tämä valo pois päältä, ihan pimennossa jätkät. Vasta valo tulee tuolta takaa. Nyt laitetaan valo, sehän näyttää paljon paremmalle. Pihalla on aika kirkasta, niin nyt joutuu vähän kilpailemaan tuon auringonvalon kanssa. No niin, eiköhän me aleta tästä pikkuhiljaa räpsimään pätkää. Se on kakkoskameramies. Dialogi on Team Akatemian tärkein työkalu. Morjesta, mä oon Arttu Laaksokari Team Akatemialta. Moi! Otetaanko uudestaan? Mä oon Takkula Joona Team Akatemialta. Monesti yritysten kasvu tulee sieltä innovaatioiden kautta. Mutta siellä meillä oli Aapo, The Man, joka lainasi meille kakkoskameraa. Kiitos Aapo! Mutta joo, tässä on siis pari vinkkiä vielä, että miten tästä haastattelutilanteesta saa vähän paremman. Nää oli kamerassa kiinni, pystyt monitoroimaan hyvin ääntä koko ajan. Tossa esimerkiksi ovi aukesi tossa ylhäällä välillä, niin sitten kuuli heti. Ja vaikka tässä nyt onkin tätä kalustoa vaikka miten paljon, niin ei se sitä tarkoita, että sulla tarvisi olla. Puhelimet on nykyään niin älyttömän hyviä, mistä se jää kiinni, on se mikrofoni. Niitä mikrofoneja saa hyvinkin edullisesti ostettua netistä. Ja itse jos puhelimella tekisin, niin investoisin sen verran, että maksaisin 50 siitä tai 100, että sais sen timanttisen äänenlaadun sillä pienellä vaivalla. Okei, mikrofoni on tärkein. Ihmiset antaa tuon huonon kuvanlaadun paljon herkemmin anteeksi kuin huonon äänenlaadun. Toiseksi tärkein on tuo valo. Jos ei ole tuommoista iso studiovaloa, niin sit pystyy esimerkiksi menemään tälleen ikkunan eteen sitten sieltä tulee tommonen mukava pehmeä valo. Valon tietää, että se on hyvä siinä vaiheessa, jos siitä ei tule semmoisia niin kovia varjoja, mitä esimerkiksi vaikka puhelimen salamalla herkästi tulee. Mä voin näyttää esimerkiksi, tässä on kova valo. Tässä on kakkosvalossa kovempi. Mun päästä tulee tommonen kova, tai se ei ole kova, mutta se on vähän kovempi varjo, mitä tommosesta isosta valonlähteestä tulee. Tarkoitus on saada mahdollisimman pehmeät varjot tonne. Koska sillä näyttää nämä ihonsävyt tosi paljon paremmalta ja luonnollisemmalta. Esimerkiksi tässä, niin tässä aika hyvin häipyy tänne nämä niin kuin varjot ja muut. Olennaista myös se, että onko kuvatko sä sitä näin, että on ihan keskellä, vai sitten tällainen kultaisen leikkauksen tyyppisesti, että menee asettuu siihen sopivasti. Suunnilleen silmien korkeudelta hyvä kuva, tässä on tosi huono, jos sä kuvaat esimerkiksi alhaalta. Jos sä kuvaat ylhäältä, niin se on kanssa vähän semmoinen outo kuvakulma. Eli silmien taso ja sitten joko keskellä tai sitten tälleen pikkusen 2/3 siitä niin kuin ruudusta jompaan kumpaan suuntaan. Ja sitten tosiaan katseille pitää aina jättää tilaa. Ei tarvitse katsoa suoraan kameraa, mutta mä katson tonne vähän kameran ohi. Paljon parempi on tuo, kun on kamerassa näin paljon tilaa tässä, mutta sitten mä katson tonne päin. Näyttää tosi tyhmältä. Eli katseille tilaa. Ja sitten tässä on vielä tämmöisiä pieniä psykologisia kikkoja, mitä esimerkiksi leffoissa käytetään. Esimerkiksi vaikka, että sä katsot vaikka vasemmalle tulevaisuuteen ajatellaan, ja sitten jos sä katsot oikealle ja sinne tilaa, niin sitten se saattaa olla niinku menneisyyteen. Et niissä on tosi paljon tuommoista pientä niinku psykologista kikkaa siellä takana, mitä ei tule aina itse ajatelleeksi. Kannattaa olla myös jonkinnäköistä käsikirjoitusta haastateltaville. Mä olin pyytänyt etukäteen näitä haastateltavia kirjoittamaan itselle vähän niinku semmoisia kyssäreitä, mihin he vastailee siinä sitten. Ja mä olin itse piirtänyt vihkoon
tämän mun valojärjestys, kamerajärjestys, setupin tähän jo, että sitten ei tarvinnut täällä alkaa arvottelemaan, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Mites Joona, millaista oli olla haastateltavana? Olitko ensimmäistä kertaa? Oli itse asiassa, taisi olla ensimmäinen tommonen ihan kunnon video, että oli tosi kiva olla ja helppo olla sun niin kuin, kameran edessä. Mahtavaa, kiva kuulla. Se meni kyllä tosi hyvin, sitten tulee tosi hyvä pätkä. Kyllä. Siinä on pari kikkaa, miten sä saat itse tehtyä haastatteluista vähän parempaa. Jos sä et itse halua tehdä, niin mä voin niitä myös tehdä. Mä laitan tonne deskiin mun yhteistiedot. Ja sä voit olla yhteydessä myös muhun, jos sä haluat, että mä tulen vaikka teidän yritykseen kuvaan näitä referenssivideoita, tarinavideoita, mitä näitä ikinä on. On muitakin videoita mielelläni, mutta tässä nyt esimerkkinä, että minkälaista pystyn tekemään. Yes, kiitoksia, että katsoit videon ja laikkaa, tykkää, subscribea ja linkki bio, mitä näitä ikinä on. Niin kato ne hommat läpi ja me palataan seuraavassa videossa. Morjes!